Piti ottaa ihan videolle. Mulla on tuolla näkyy vähän kauempana niin noita olkirullia valkoisen muoviin katettuna. Meillä on mennyt sieltä tähän tullessa niin ehkä 15-20 minuuttia. Tässä oli yksi ihan hieno oja. Ja nyt ollaan tämmössä paikassa. Hei! Muakin järsyttää tää. No, kattokaapas. Täällä on tämmösiä pieniä ojia. Tämmösiä. Itse kutakin ärsyttää. Ja meistä siellä vähän ottaa päähän, kun pusu kiipeilee yli. Ja tossa tätä voimalinjaa tonne, niin 100 metriä, niin tulee polku. Eli eiköhän me jatketa silti eteenpäin. Vaikka tää on vähän raskasta. 7 malamuuttia kiskoo panssarivaunua tämmöisessä maastossa ja siinä laahaa ne jarrut edelleen. Ja kaiken lisäksi niin rekut ei ole parhaassa mahdollisessa kunnossa, kun niitä ei ihan ehtinyt treenata niin kuin olisi toivonut. No, täällä varmaan aletaan pikkuhiljaa jatkaa matkaa. Näihin tunnelmiin.